Maalintekijä Hopkin on sittemmin myyty Leedsiin, mutta joukkue on kyennyt pitämään riveissään luotettavasti pelanneen puolustajan Andy Robertsin ja maalivahti Carl Nashin, jonka torjunnat olivat tärkeässä asemassa viime kaudella. Joukkue on ostanut Blackburnista monipuolisen Paul Warhurstin 1,25 miljoonalla punnalla ja Kevin Millerin Watfordista. Joukkueen merkittävin hankinta on kuitenkin ehdottomasti Juventuksesta tullut Attilio Lombardo. Sopimusneuvottelut Palacein kanssa kestivät peräti 2 viikkoa, mutta lopulta päästiin yksimielisyyteen rahasta. Myös Ray Wilkins on palannut seuraan valmennustehtäviin. Manageri Steve Coppell tietää joukkueensa taistelevan putoamista vastaan. Sarjassa säilymiseen ei ole oikotietä. We came in the back door, we're so delighted and so proud, I suppose, to be there. And we're going to do our very utmost, as Leicester did before us, to stay in the division. But it is hard. Statistics have proven that over the last 5-6 years, the team who get in through the playoffs do struggle. Crystal Palace pystyi kuitenkin avauskierroksella yllättämään Evertonin vieraissa. Pääroolissa loisti heti Attilio Lombardo. Mies oli elementissään ja järjesteli joukkueensa peliä laajalla säteellä. Vaikka Everton pystyi lopussa tekemään 1 maalin, voitto oli kuitenkin ratkennut jo aiemmin. It's about scoring goals. Goals. Heroes. It's about being united. Manchester Unitedin ennakoitu ylivoimaisuus tuo mukanaan myös suuria paineita. Seura on tällä hetkellä ehkä maailman tunnetuin ja manageri Alex Ferguson on johtanut tätä joukkuetta lähes 11 vuoden ajan. Tehtävä on kova. It's awesome and it's quite, not intimidating, but it's a little bit frightening to see this great fanaticism for our club throughout the world. Ferguson on sietänyt paineita hyvin. Hänen työnsä oli lyhyen aikaa uhattuna 80-luvun lopulla, mutta 4 mestaruutta ja 2 Englannin cupin voittoa ovat muuttaneet kaiken. Muut seurat haluaisivat tietää miehen menestyksen salaisuuden. For us, we like to keep everything simple as we can, and the players don't change and retain their hunger, which is really important. I don't think you can achieve without it, and some people are born with it, you see. And some cases success brings it on. It's a latent talent that people have, but once they smell success, they don't want to lose it. The big end then becomes a drug, and for me, that hunger comes in, and it's developed in different ways, but some have it, some are born with it. Nuorten pelaajien nopea kypsyminen ei ole onnistunut ilman kovaa työtä. Manageri on aina suojellut nuoria tähtiään uran alkuvaiheessa. We feel that they should be allowed to go on with being footballers, and they should understand that you have to sacrifice to become a top footballer. And that basically is what the criteria is. There's nothing sinister about it, there's nothing special about it. It's the way we feel how it should be handled. Nyt Manu lähtee hakemaan Mestarien liigan voittoa. Tähän saakka tehtävä on ollut liian vaikea, mutta Ferguson uskoo pelaajiinsa. I've got a bit of ground to make up, you know. But it's not obsession with me. People keep reading this thing about obsession because I'm delighted what I've achieved, and I can't dismiss that. But from the club's point of view and from the players' point of view, they have got to. That's got to be their challenge, simply because for every footballer they want to be the best, and I think by winning the European Cup they'd be deemed the best, and that's what I think players should be like. It's not a matter of hunger, that's a matter of
personal achievements, and it's a matter of pride. Valioliigassa on myös ongelmapelaajia, jotka ovat kovia suustaan. Valioliigan mustien hevosten kaksikosta Wimbledon on aina arvaamaton. Viime kaudella joukkue eteni välieriin 2 cup-kilpailussa ja pelasi erässä vaiheessa 19 ottelua tappiotta. Menestys herätti kiinnostusta manageri Joe Kinnerin, mutta tämä pysyy seurassa. Joukkueesta lähti vain Oyvind Leonhardsen Liverpooliin. Norjalaiset liikemiehet sijoittivat seuraan peräti 26 miljoonaa puntaa ja se saattaa tuoda lisämenestystä. Seuran puheenjohtaja ja vahva mies on edelleen Sam Hammam. I won't be any longer the owner in a few months' time. I will be one partner. But as far as the decision making for the club, I'll continue making exactly the same decisions I do now. Joukkueen ei enää tarvitse myydä pelaajiaan rahan saamiseksi ja Marcus Gale jatkaa kärjessä viime kauden tehomiehen Ifan Ekokun kanssa. Keskikentällä Robbie Earle on edelleen tärkeä ja kapteeni Vinnie Jones jatkaa omalla linjallaan. Ainakin katsojilla riittää viihdykettä. Tänä vuonna Wimbledon on jo salastunut tasapelin Liverpoolia vastaan. Viime kauden tasapelispesialisti Sheffield Wednesday oli iskussa alkuviikkoina ja johti sarjaa. Tällä kaudella tahti on ollut toinen 2 ottelusta 2 tappiota. Kärkipaikat ovat kuitenkin yhä tavoitteena joukkueella, jonka manageri on David Pleat. To beat relatively bigger clubs without using the transfer market greatly. We feel we did quite well to get above the likes of Everton and Leeds, Tottenham, Blackburn. We shall see how we go this year. We've got now to infiltrate the top 6. Pleatin luottomiehiä ovat yhä Benito Carbone ja Mark Pembridge, mutta Reggie Blinker siirtyi Skotlantiin. Manageri Pleat antaa tilaisuuksia Richie Humphriesille kärjessä. Puolustuksen Des Walker on uusinut sopimuksensa ja lisäksi seura hankki ranskalaisen Patrick Blondeun Monacosta. He's quick, he's mature, he's played at a good level. I was impressed with his 2 games against Newcastle, and that's a good barometer. Pleat on kokeillut seurassa myös Sergei Nagornakia, joka on pelannut harjoitusotteluissa. Viime vuoden suuryllättäjä Leicester kuuluu Valioliigassa haaveilijoiden ryhmään. 9. viime vuonna antoi lupauksia ja manageri Martin O'Neill on tehnyt seuran kanssa jatkosopimuksen. We're going to be playing European football. I've worked hard for it, so I'm not going to throw it up for some other manager to take over next season, even if we only play 2 matches. Viime kaudella Leicester venyi hyvin tiukoissa paikoissa. Tällä kaudella joukkue on jo voittanut Aston Villan ja Liverpoolin. Hyökkääjä Emil Heskey oli jo viime kaudella Liverpoolin mielenkiinnon kohteena. Viime kaudella seura luotti puolustaja Matt Elliotiin, Neil Lennoniin ja maalivahti Casey Kelleriin.